matkalla asemalle. Ihanan lämmin ilma. Helsingissä on vielä kuumempi kuin täällä Etelä-Pohjanmaalla. Hyvä meininki. Just tuli muistutus, että junasi on lähdössä siihen suuntaan käymä. Joo, tähän kohtaan tuli ihan tarpeeseen tää pieni irtiotto ilon kautta. On ollut ihan tosi jotenkin kiva kesän alku, mutta nyt jotenkin kaipaa jotain pientä irtiottoa ja kivaa kesätekemistä. Joo, olo on kiitollinen. Toivottavasti sullakin on. Tästä se seikkailu alkaa. Taustalla näet Lapuan keskusta. Hieman on tässä kohtaa surulliset maisemat, mutta joistain muista videoista niin saatat huomata, että täältä löytyy tosi kauniita jokivarsia ja Jokilaakson puutarhaa. Joo, tää on vähän tällainen tyypillinen suomalainen, hippasen surullinen keskusta. Liiketilat ammuttaa tyhjyyttään ja kaikki on siirtynyt isoihin keskuksiin. Mut se ei nyt tänään menoa haittaa. Siirrytään mekin isoihin keskuksiin. He! Hieman etuajassa. Tavoilleni uskollisena. Aina vähän etupeltoon. No, mieluummin niin kuin myöhässä, mutta mieluummin istuisin tuolla junassa sisällä jo. Asenne ratkaisee. Nyt nautitaan kesästä. Ihana päivä, ei sada. Pieni tuulenvire. Oikeesti on sellainen olo, että seikkailut odottaa. Jep. Kyllä. Nyt lähtee seikkailu. Ja miten siinä sitten kävikään? Siitä kuulet tuonnepana.